Moi! Today we will show you how to introduce yourselves and say hi. First, we will start with the first conversation. Let's go! Moi, minä olen Eelis. Anteeksi. Eelis. E-E-L-I-S. Eelis. Aha, mä oon Christian. Hyvää huomenta. Huomenta. Okay, you can introduce yourself in 3 ways. Mä oon Anna. Minä olen Anna. Minun nimi on Anna. And we have some words to say hello and greet. Moi, hei, terve, moro. Hauska tavata. We can also say hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää iltaa, hyvää yötä. And when we say bye bye, we can say moikka, moi moi, hei hei. Näkemiin.